Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät ystävät, se viime viikkojen suuri kliimaksi lähestyy. Eikö se näin ole? Keskustan valtuustoryhmän puolesta haluan ensiksi kiittää viranhaltijoita, laatukuntia ja aluehallitusta. Te olette tehneet mahdottoman työn mahdottoman lyhyessä ajassa. Valtiovalta on meille armoton. Se ei näe maailman muuttumista ja on antanut meille epäinhimillisen aikataulun. Se harmittaa, että tässä ajassa ei ole ehditty tehdä vaikutusarvioita tästä ohjelmasta, eikä siinä esitettyjen toimenpiteiden seurauksista. Vetoammekin jatkotyöhön, kun tehdään ohjelman mukaisia toimeenpanosuunnitelmia. Silloin ennen toimeenpanoa vaikutuksia on arvioitava niin perusteellisesti kuin mahdollista. Toimeenpanossa tarvitaan myös evästykset luottamushenkilötasolta. Muutamia yksittäisiä nostoja. Keskustan valtuustoryhmä on tyytyväinen, että perustason sote-keskusverkko säilyy kattavana jokaisessa alueen kunnassa. Osaltaan se mahdollistaa perustason vahvistamista. Olemme myös sitä mieltä, että ne nimeltä mainitsemattomien 6 sote-yksikön kohdalla todella arvioidaan, voidaanko niiden toimintaa jatkaa, vaiko korvata kokonaan tai osittain liikkuvilla tai digipalveluilla. Kaikkien sote-keskusten toimintoja on kuitenkin arvioitava jatkuvasti, niin myös akuuttiosastojen osalta. Kannattaa oikeasti miettiä, liikkuvatko 1000 asiakkaat vaiko 50 työntekijää. Keskusta kannattaa Oulaskankaan sairaalan toiminnan jatkumista nykyisellään, jos se suinkin on mahdollista. OAS on nykyisissä jono- ja henkilöstötilanteissa pohteelle välttämätön. Samoin keskusta kannattaa myös Raahen yöpäivystyksen jatkamista, jos se suinkin on mahdollista. Molemmissa on riskinsä. Koko pohteellakin riskinä on henkilöstön saatavuus. Riskit on tunnistettava ja tunnustettava. Ja niin se tarkoittaa sitä, että niin pohteen johdon, asianomaisten yksiköiden kuin sidosryhmienkin on tehtävä voitavansa riskien minimoimiseksi. Sidosryhmillä tarkoitan tässä muun muassa kuntia ja alueiden asukkaita. Pelottelulla ja panikoimisella ei saada hyvää aikaan. Keskusta kannattaa tulevaisuuden sairaalan saamista valmiiksi suunnitellussa aikataulussa. Uuden sairaalan arvioidut 10-15% säästöt antavat mahdollisuuksia perustason vahvistamiseen. Keskusta kannattaa paikallisen ja vertikaalisen integraation parantamista muun muassa toimialueiden rajoja häivyttämällä, hallinnon keventämisellä ja uudelleen muokkaamisella. Haluamme joustavuutta paikalliseen päätöksentekoon. Sote pelaa rajat tilojen ja henkilöstön käytössä on pystyttävää poistamaan, huolimatta siitä, että lainsäädäntö on ajastaan jäljessä. Joustavuutta myös tukeutumisessa maakunnan pieniin ja isompiin sote-yrityksiin. Keskusta toivoo, että toimintoja parantamalla, panostamalla muun muassa hoidon jatkuvuuteen, toimiviin hoitoketjuihin, byrokratian vähentämiseen, hyvien käytäntöjen omaksumiseen, työn kuormittavuuden vähentämiseen, voidaan jatkossa parantaa asiakkaiden palveluja ja saada hyvinkin merkittäviä kustannusvaikutuksia, joita tähän suunnitelmaan nyt ei ole pystytty vielä arvioimaan. Keskusta on erityisen huolissaan ikäihmisten, vammaisten ja mielenterveysasiakkaiden palveluihin suunnitelluista säästöistä. Hoito- ja hoivapaikkojen nopea vähentäminen voi saattaa eturintaman työntekijän useinkin vaikeiden eettisten ratkaisujen eteen. Millainen asuminen ja millainen hoiva yksittäiselle ihmiselle on riittävä ja hänen ihmisarvoaan kunnioittava. Siksi korvaavien palveluiden järjestäminen tulee olla ehdoton vaatimus ennen entisten rakenteiden purkamista. Puheenjohtaja, minulla olisi yksi esitys, vaan minä taidan sen ehdotuksen tehdä myöhemmin, mutta näillä huomautuksilla ja toiveilla keskustan valtuustoryhmä on hyväksymässä aluehallituksen esityksen.